Hei! Ei missä on, noniin. No mennään varmaan tonne, ei! Sä blokkaat! Ei pääsi. Eli punainen on maali. No miksi me nyt eri suuntaan mentäis? Mennään. Ei mitään. No niin, sit kun me ollaan KPn kohdalla, niin alkaa. Noniin. Mennään. Noniin, let's go. Mut hei, mulla on 2 läskiä kyytissä, jos me hävitään, mä syytän niitä. Mitä pystyykö siitä ampuu nykyään? Paljon näyttää mittari. 112. Pystyykö siitä mukaan pelua ampua? Mulla on 130! Vittu, tää on äkäinen peli! Noniin! Mikä vittu toi Kimmon naurua?